onko ihan nörttiä sanoa, että mä rakastan koulua, koska oikeesti mä rakastan tätä koulua, varsinkin tätä mun omaa alaa. Okei, hei sen, mun nimi on Tahiti Viro, mä oon 22-vuotias ja opiskelen journalismia toista vuotta täällä Turun ammattikorkeakoulussa. Mitä mun harrastuksiin tulee, niin se pyörii aika lailla musiikin parissa. Että mä oon musikaalisesta perheestä ja mä oon soittanut aina jotain instrumenttia. Ja tällä hetkellä mun pääsoitin on saksofoni, jota mä oon soittanut itse asiassa kohta 10 vuotta, mikä on aika pitkä aika. Ja mun perheeseen kuuluu minä, mun vanhemmat, mun isoveli sekä mun poikaystävä ja mun koira Manta, joka on semmonen pieni valkoinen Maltan koira. Aivan saakutin söpö sellainen. Ja onko ihan nörttiä sanoa, että mä rakastan koulua, koska oikeesti mä rakastan tätä koulua, varsinkin tätä mun omaa alaa. Se, miten mä päädyin journalisti tutkinto-opiskelijaksi, ei ollut mikään semmonen yksinkertainen ja helppo reitti. Heti lukiosta päästyä mä hain tähän kouluun. En päässyt yhteiskaun kautta. Sen jälkeen mä kävin kansanopiston ja avoimen yliopiston tuolla Tampereella ja erikoistumisena nimenomaan journalismi, koska mä olin niin vakuuttunut, että mä todellakin haluan tehdä tätä työkseni. Sitten meni 2 seuraavaa hakukertaa, enkä päässyt. 3. hakukerralla, kun mä yritin tänne Turkuun, niin mun äiti ehdotti, että hei, hae sinne polkuopintojen kautta. No, minähän hain. Sattumoisin minä pääsin. Ja se polkuopinnot tarkoittaa sitä, että opiskelee ensimmäisen vuoden opinnot noiden muiden tutkinto-opiskelijoiden kanssa. Periaatteessa mikään ei erota polkuopiskelijaa ja tutkinto-opiskelijaa muuta kuin se, että polkuopiskelija on ikään kuin avoimen ammattikorkeakoulun kautta, eikä saa mitään Kelan myöntämiä tukia. Sitten sen ensimmäisen vuoden keväänä niin mun piti tehdä erillishaku. Ja erillishaussa sitten kysyttiin, että kuinka monta opintopistettä on sen ensimmäisen vuoden aikana suorittanut ja mikä on sitten se keskiarvo kaikista kursseista. Sen jälkeen ei oikeastaan mitään muuta voikaan tehdä kuin vaan odotella, että mitä koulu päättää, että kokeeks ne sut tarpeeksi motivoituneeksi ottaa sinne tutkinto-opiskelijaksi sitten. No mä pääsin. Ja mä varmaan itkin rehellisesti sanottuna 2 viikkoa putkeen, koska mä olin niin onnellinen siitä, että 4 vuotta melkein mennyt siihen, että mä pääsin opiskelemaan sitä mun unelma-alaa. Ei oo ainoastaan vain yhtä mahdollista reittiä päästä tänne, että on myös se polkuopinnot. Miten mä kuvailisin itseäni? Rempsää, vähän kömpelö. Ja introvertti, vaikka se ei aina kaikille näyty siltä, mutta rakastan yksinoloa, tai arvostan yksinoloa. Se on mieleistä, mutta samanaikaisesti kaikki ystävät on mulle hyvin tärkeitä. Mitäköhän muuta? Ei varmaan muuta. Peace out.